Akkor nem tudok olyan. See you, Papa. Enemy C. See you, Papa. Tänttä. No, mulla on tää kultainen ase. Mä pystyn siis suojaa parhaiten. No yks kuti jälleen. Mä oon vähän ruostunut. Ahaa, heitti pää. Mut ei se enää purkaa sitä bombia. Ahaa. Mä oon ihan vitu ruoista. Mä ammoin kuin 4 kotia tota. Go. Lapoin 2. Charlie Mike, let's move. Knife deployed. What's the cavalry? No one walks away. My ultimate is ready. Enemy spotted A. Mike planted. I'm not resin. Gotta go. Requesting manual reset. What the heck? The plant that sent me to Bella. Last round before the switch. I'm out of here. Tukaa nyt turhaa mun tarvi. Oh, jep. Kato mun asetta. Ciao. Oh. I'd rather win. Onko me heitä vielä seinä tähän päästään pommattaan? Mä suojaa sinne sinne taitolle. Missä se on? Täällä se on! Loo, me kaikki kuoli. Toi meidän Mr. Dino on oikeesti uusi. Messi... joo. Se menee tuonne toi pöykkä pienestä. Ahaa. 79. Oli siin! Siellä ikkuna. Ja vielä toinen. Fade ihan vähän helttiin. Ei, jättää, se on sun paranoja. Ei vaan. Mennään. Vasen, jät, just täällä. Spike planted. Me. Ylä, joo, just tänne. Meni katolle, meni sen towerin. Me vaan. Ah, hyvä yritys.
Stop trying. Good try. Reloading. For you. Match point. They look tired. Finish it. Mä en tiedä, miksi mä otin sen, vaikka mä huomasin kaksi Shadin ja Sagen vissiin. Ai niin sen. Joo, mä menin ottaa se orbi silti. Joo. Täällä on kultainen pyssy. Joo, tää suojelee. I'm out of here. Dead. My arm's ready. One enemy remaining. Yhdeksän tappaa, aika hyvä. I'm leaving now. See you at the next apocalypse. Yeah. Oh, 4-3-5. Ai team MVP.